Siifutaassi. No niin, tänään me ollaan tultu tänne Erismäkille tutustumaan tähän kaasuautojen käsittelyyn. Meillä on nyt Suomessa noin 15 000 kaasuautoa noin rekisterissä ja ne rupeaa olemaan monet siinä kohtaa jo, ne tulee nyt sitten niin romutusosastolla ja ne täytyy tehdä turvalliseksi ne materiaalin hyödyntämistä, eli siis murskaamista. Ja tämä kaasun poisotto on yksinkertainen, mutta ei se ole mitenkään semmoinen asia, se on hyvin tärkeä, se on aika vaarallinen tuo kaasu, jos se lähtee hallitsemattomasti palamaan ja räjähtämään. Eli se on vähän tylsempää vielä kuin polttoaineet, siis bensa tai dieseli. Ja meillä on tässä nyt, kun me ollaan täällä tehtaalla, niin meillä ei ole täällä autoa, mutta tää on niinku, tämä rautasäiliö tässä kuvasi, että olisi niinku auton CNG-kaasutankki, eli tämä on se korkeapaineinen järjestelmä. Me ollaan yhdistetty nyt tuohon meidän laitteeseen tämä. Meillä on täällä maadotus ja me ollaan tällaisia, meillä on erilaisia välikappaleita eri tankkeisiin. Eli me otetaan täältä CNG-kaasu talteen tai me otetaan se tonne meidän koneeseen. Meillä on tässä tämmönen hieno kone ja me nähdään täältä, että meillä on vähän yli 100 baaria tulee tuolta tankista, eli siellä on kova paine, jos se syttyy palamaan, meillä tulee probleema. Meiltä täältä koneelta lähtee ulos 2 baaria, jolla me otetaan se tuohon soihtuun. Mä näytän teille kohta tuon soihdun, mutta tää on niinku tavallaan, tää kone ottaa vastaan se kova paine, pistää se tuohon ja meidän täytyy polttaa se pois. Se on noin 8 kertaa parempaa ympäristölle polttaa se pois, saatikkaan, että jos se vapauttaa. Ja sitten jos me vapautetaan se, me ei tiedä, mihin päin se menee. CNG-kaasu näissä autoissa on ilmaa kevyempää, se menee ylös. Jos se menee vaikka johonkin loistevaloon tai johonkin, sit voi räjähdystä tapahtuu talon katossa. Ja sitten taas LPG-kaasu on sellaista, joka menee niin kuin alaspäin. Ja nyt kun me tällä vehkeellä tyhjennetään tämä, sit kun se tankki rupeaa tyhjenemään sieltä autosta, niin meillä on tuolla myöskin tämän jälkeen tehdään tuolla nitrogeenkaasulla huuhtelu, niin me tehdään se, eli me saavutetaan sieltä se turvallisuus siihen, ettei sinne jää mitään, eli sinne laitetaan myöskin nitrogeenkaasua tämän polton jälkeen. Ja nyt kohta mä näytän teille ton sytyttämisen tuohon soihtuun. You can stop now.